sanoin, että tämä oli sanaparin ensimmäinen sana. Tämän takia, tämä on nyt se esimerkki, miksi mä en halua pelata Jannen kanssa. Mä luulin sitä, että sä selität niin kuin sanaparia ja nyt sä selität sitä ekaa sanaa. Mä sanoin, että sanaparin ensimmäinen sana. Siis arvaa, mihin mä havahduin nyt, kun me eletään tälleen jo reilu toukokuun puoliväliä. No. Oikeastaan mä tiedätkö, havahduin tähän jo silleen heti, kun huhtikuu vaihtui toukokuuksi. Joo. Siihen, että ihmiset kyselee kesälomasuunnitelmista, tai ylipäänsä kesäsuunnitelmista. Ja musta tuntuu, että se, että miksi mä olin siitä ite niin hämmentynyt, on se, että just täällä etelässä ainakin, en tiedä onko sit koko Suomessa, mutta ainakin etelässä kevät on tullut paljon myöhemmin kuin ehkä monena muuna aikaisempana vuonna. Ja musta tuntuu, että sen takia, tiedätkö, mä en ole yhtään ollut minkäänlaisessa kesämoodissa. Mä en ole, tiedätkö, tyyliin yhtään edes ajatellut koko kesää. Jep, koska ei ollut kevättä. Niin. Siis yhtäkkiä niin. Vaan, tiedätkö, niin kuin tuli melkein kesäasteet tonne ulos. Jep, niin ei jotenkin ole silleen osannut varautua tähän. Musta kyllä tuntuu, että mulla joka vuosi tulee, tiedätkö, tässä vaiheessa vuotta, kun ihmiset alkaa kyselemään just niin kuin, että mitä kesäsuunnitelmia on, niin mulla tulee aina vähän semmoinen pieni stressi siitä. Tai mulla tulee semmoinen apua, että nyt tässä täytyisi niin kuin alkaa suunnittelemaan. Ja mä ihan itse asiassa ehdotin sulle tossa, oliko se tänään, kun mä sanoin sulle siitä, että me pitäisi ottaa kalenterit auki ja suunnitellaan meidän kesätekemiset, koska joo, me aina silleen vähän niin kuin suunnitellaan, mutta koskaan me ei tehdä silleen, että nyt oikeasti niin kuin otetaan kalenterit auki, okei, tossa on tyhjä viikonloppu, mitä kivaa siihen voisi keksiä, ehdotettaisiko jotain tämmöistä, koska musta tuntuu, että meidän kesät kuitenkin menee jo aika semmoisella tietynlaisella rutiinilla, että siinä on ne tietyt, mistä ollaan puhuttukin niin kuin aiemmin myös täällä podcastin puolella, niin meillä menee aina se yksi viikko siitä, että me ollaan sun perheen kanssa mökillä, yksi viikko silleen, että me ollaan mun perheen kanssa mökillä, tai sitten, että me ollaan kahdestaan mökillä, ja sitten, että sit jos me ei mennä mun perheen kanssa mökille, niin sitten meidän täytyy mennä kiertämään silleen kaikki Oulu, Kemi, Rovaniemi, Kemijärvi, kaikki, missä mun perhettä asuu, niin tavallaan siinä menee sitten yksi viikko. Meillä menee aina tavallaan 3 viikkoa pelkästään. Se on aina se koko heinäkuu. Niin. Aina joku on mulle silleen, että mitä sä teet heinäkuussa, tai silleen, että tehtäisikö tätä ja tätä heinäkuussa. Mä oon silleen, että anteeksi, mutta mä olen maailman kiertueella. Mut se on toisaalta, mä tykkään siitä. Tai se on mun mielestä silleen niin kuin ihana osa lomaa, silleen mökkeillä oikein kunnolla. Se auttaa kyllä mun mielestä siihen, että pystyy rentoutumaan. Ja muutama vuosi sitten mä tein sellaisen, tiedätkö, niin kuin tajuamisen, että mökki on yksi semmoisia ainoa paikkoja maailmassa, missä mä koen, että mä pystyn oikeasti silleen niin kuin tuntemaan oloni rentoutuneeksi. Että esimerkiksi vaikka jos on kaupunkilomalla, niin mulla ei välttämättä tuu sit sellaista. Toki me käydään hyvin vähän missään, jos ollenkaan sellaisilla tietenkin niin kuin löhölomilla, vaikka jossain ulkomailla. Ehkä sielläkin saattaisi tulla niin kuin semmoinen fiilis, mutta en mä tiedä. Mökkeily on kyllä ihan parasta. Nyt niin kuin itse asiassa just tällä viikolla mun äiti vahvisti, että hän oli nyt vuokranut meille mökin. Koska me ei viime vuonna menty mun perheen kanssa mökkeilemään. Ja se tuntui tosi mentykään oudolta, koska mun vanhemmat on oikeasti mennyt varmaan aina, tiedätkö, joka kesä pitkän aikaa niiden elämässä. Ja totta kai me lapset ollaan oltu mukana, ei aina silleen, tiedätkö, aikuisiellä, mutta niin kuin viime vuosina me ollaan taas enemmän oltu messissä noilla vuokramökeillä. Jotenkin mä en edes niin kuin pistänyt tuon merkille sen takia, että viime kesä, niin se oli kuitenkin aika kaoottinen, koska meillä oli muutto. Apua, siitä ei edes tullut mitään. Ja meidän muutto, no me ollaan tehty molemmat siitä sisältöä ja se oli kauhua. Se oli niin järkyttävää. Ja siis sen takia mä oonkin aika innoissani tästä kesästä. Mä oon huomannut, tiedätkö, sen, että meillä molemmilla on ehkä sama tilanne, ja totta kai meillä on tosi paljon aina samoja kesäloman suunnitelmia, niin että tälle vuodelle meillä ei oo mitenkään ihmeempiä suunnitelmia. Et mä niinku, tiedätkö, huomannut sen, kun ihmiset kysyy, että mitä suunnitelmia sulla on, niin tiedätkö, välillä on saattanut olla silleen jo tosi paljon asioita, siellä kalenterissa monet viikonloput täynnä, ja mä oon niinku huomannut sen, että no, et mulla ei basically oo tällä hetkellä juurikaan mitään. Meillä on siellä joo, tiedätkö, jotain paria konserttia, PMMPtä ja Coldplaytä, mitkä on superkivoja, mutta siinä on myös se, että ne on ostettu niin kauan aikaa sitten, että mä en edes osaa niin asennoitua. Siis mä en edes muista, milloin ne on. Onko se kesällä? Coldplay on heinäkuun lopussa, ja PMMP on siinä about elokuun puolivälissä. Mistä ne keikataan?
No molemmat Olympiastadionilla. Okei, okay. No niin. Mua naurattaa. Nyt mä oon kartalla. Sä oot hyvin messissä. Siis en mä enää, milloin me ollaan ostettu ne? Joskus... Siis vuosi sitten, niin. Siis yli vuosi sitten. Niin mulla ei siis niinku... Varmaan, en mä tiedä. Mitään muistikuvaa niistä. Joo, ei mullakaan. Mutta ne on kuitenkin meidän kesäloman suunnitelmina. Ne on ollut tietenkin semmoiset ainoat. Ja sitten yksi mun parhaista ystävistä menee naimisiin. Ja mä oon myös hänen kaasona, bestmanina, miten se sanotaankaan. Mutta se on kanssa tietenkin niin kuin just syksyn kynnyksellä. Se on niin kuin elokuun vikaviikolla. Niin kuin viimeinen kesäviikonloppu, niin sitten se on myös semmoinen, tiedätkö, se on niin kuin tulossa vasta. Ei ole ollut ihmeemmin mitään. Mä oon siitä oikeastaan aika innoissaan, koska mun oma semmoinen henkilökohtainen toive tälle kesälle oli semmoinen, minkä mä mainitsin sulle mun mielestä jossain tuossa, olisiko se ollut vappuna, kun me käytiin kävelyllä vaan tuolla niin kuin ympäri Katajanokkaan, se, että mä halusin, tiedätkö, niin kuin kerrankin nauttia kesä Helsingistä. Jep, koska se on niin kuin oikeasti, se voisi olla olkari pingossa. Niin voisi. Että mainitaan kesä Helsingistä nauttiminen. Mutta se on just se, tai niin isoin syy siinä on ollut oikeasti se, että me ollaan niin paljon pois siitä kesästä. Niin ollaan, ja siinä on myös ehkä se, että niin kuin usein vaikka kesäkuu on saanut töiden suhteen, saattanut olla tosi hektinen, tai viime vuonna mä muistan, että mä olin aika pitkään kipeänä sen jälkeen, kun mä tulin Koreasta, ja sitten meillä oli kunnon muuttorumba, ja sitten se muutto vei oikeastaan melkein sitten, tiedätkö, ainakin koko sen heinäkuun, jos ei jotain jo siitä niin kuin elokuultakin, niin sitten tänä vuonna mä koen, että meillä on siihen mahis, koska aikaisemmin, joo, se on ollut se toive, mutta me ollaan asuttu Espoossa, niin sitten se on muka tuntunut hankalalta, tiedätkö, se kesä Helsingistä nauttiminen. Niin nyt mulla on itsellä henkilökohtaisen toiveena, että just jos me otetaan tää ilta, me istahdetaan alas, niin tiedätkö, että miettii vaikka edes jotain yksittäisiä kivoja kahviloita, missä niin. Käy. Ja se voi, tiedätkö, olla se päivän tekeminen. Se voi tapahtua niin kuin työpäivinäkin. Joko aamulla, päivällä, illalla. Silleen, että mä koen, että me kaikki ehkä kaivattaisiin meidän asenteisiin semmoista tietynlaista kepeyttä. Niin kuin tietenkin siinä mielessä, että sen kesäloman tekemisen tai kesälomasuunnitelman ei tarvi olla mikään reissu maailman ympäri. Tai tiedätkö, mikään niin kuin, mitä uskomattomin festariviikonloppu 5 kertaa. Tai niin kuin mitään tällaista. Ja mä huomaan, että mun asennoituminen helposti tietenkin menee siihen, että mitä niin kuin isoja juttuja mulla on. Mm. Mutta tänä vuonna mä toivon, että mä pystyisin tietenkin silleen nauttimaan niistä pienistä. Mm. Koska esimerkiksi nyt tässä keväälläkin, kun me otettiin vaan tietenkin tosi extemporea, me siis mentiin joko koirien kanssa ulos, ja sit sä olit silleen, pitäisikö hakea sitä aamukahvit? Ja sit me päädyttiinkin istua tohon skatan lippakiskalle varmaan tunniksi vaan koirien kanssa chillaa, niin se oli niin kuin se, mitä mä haluan mun elämään. Semmoista tietynlaista niin kuin spontaaniutta, eikä sen tarvi välttämättä edes olla niin kuin spontaania, voi tietkö olla lista jo ylhäällä, mutta silleen, että joka päivä tai vähintään niin kuin viikkotasolla useamman kerran voi tehdä jotain pieniä kivoja juttuja, käydä kävelyllä vaikka Töölönlahden ympäri, tai tietkö jotain tämmöisiä minijuttuja. Sen ei tarvi olla mitään tajunnan räjäyttävää välttämättä. Mä oon niin kuin ehdottomasti samaa mieltä siitä, että näitä olisi kiva tehdä nyt tänä kesänä. Sen lisäksi tänä kesänä me molemmat täytetään 30. Niin, siis meillä on myös miljoonas vuosipäivä. Monesko? 12. Ehkä. No, mutta niin. Ne on jo niin pitkällä, että sitä nyt ei tarvitse mitenkään juhlistaa, mutta läppä oli. Mutta synttärit, se on oikeasti kysymysmerkki. Tosi monilla on ollut isoja kolmekymppisiä. Etenkin viime vuonna musta tuntui, etitkö, näki vaikka somessa paljon tällaisia. Ja tänä vuonna, niin kuin etenkin alkuvuodesta, niin mun ystävillä ja joillain tietkö tutuilla on ollut, ja me ollaan itse molemmat oltu kolmekymppisillä, niin mä huomaan, että mulla on ainakin kehkeytynyt sit semmoinen tietynlainen paine niin kuin, tietkö, siihen, että se kolmekymppisen juhliminen pitäisi olla joku semmoinen, tietkö, tapahtuma. Mutta sitten, koska mä en ole oikein niin kuin päässyt jyvälle, että mitä se voisi olla, niin mä huomaan sen, että mä oon ottanut ehkä vähän niin kuin semmoisen asenteen, että no, et en mä tee mitään, tai jotenkin silleen, mutta sitten mä tiedän, että jos mä en tee mitään, niin mä tulen olla surullinen. Siis Valtteri on oikeasti, Valtterin synttärit on, tämä ei ole pelkästään nämä 30, tämä on joka vuosi sama juttu. Koska mä aina itse keksin kaiken. Ei, vaan mä aina kysynyt Valtterilta, että mitä se haluaisi, koska niin kun... Mä oon esimerkiksi monta kertaa järkännyt Janelle yllätyssynttärit. Viime vuonna mä vein sut. Olisikohan sekin oli jopa yllätyksenä sinne Bääroon. Mä oon tietenkin keksinyt aina kaikkea kivaa. Niin nyt mä oon niin kuin näin. Odottelen kivoja juttuja. Kyllä mäkin oon tehnyt kivoja juttuja. Niin ootkin. Mä tiedän, että mä oon hankala. Mä niin kuin nyt tunnen jo sen niin kuin hankaluuden tulevan. Mä itse asiassa puhuin tästä. Ja mä kysyn paljon enemmän niin kuin, kun verrattuna niin kuin suhun. Mä kysyn oikeasti koko ajan. Mä kysyn joka päivä, että oikeasti Valtteri, sun synttärit tulee. Että mitä sä haluat tehdä. Ja sit kun sä oot silleen, että sä et halua juhlia niitä tyyliä ollenkaan. Ja no, kyllä mä haluun. Näin sit on silleen, että sit mä tiedän sen silleen, että sitten kun on se päivä, niin sit sä oot surullinen. Kyllä sun pitää yllättää, mutta jollain kivalla. Mä sanon sen. Mä en tiedä, kummat stressaa enemmän, muomat kolmikymppiset vai sun. Mm-hmm.
Tsemppiä vaan mun juhlien järjestämiseen. Mä just sanoin mun kaverille, joka on myös kaksonen, siitä silleen, että miten haastavia me voidaan olla synttäreinä. Mm. Että on vähän niinku silleen, että mä en halua mitään, ja sit onkin silleen, että oikeesti haluu. Että tavallaan me just puhuttiin se, että kukaan ei oikeesti ymmärrä, mitä me oikeesti halutaan. Me halutaan sikana kaikki kiva, mutta me ei vaan sanota sitä. Se on ehkä niinku se, mitä mä yritän niinku meinata. Mut sit jos ei sano ääneen, niin ei saa mitään. Okei, mä haluun maailmanympärismatkalle. Okei, no niin, lähdetään. No niin, sitten vaan reissua varaamaan. Mitä sä haluat tehdä sun synttäreinä? No, en mä tiedä, en varmaan mitään. Janne on puhunut, että sä haluaisit mennä Pariisiin. Itse asiassa mä yritin ostaa meille niin kuin Jannen synttäreille tai Jannen syntymäpäivän niin kuin ympärille Adelen keikkalippuja. Mm. Mutta sit mä olin joku 300,000 siinä jonossa, niin se idea meni vähän niinku silleen osittain kankkulaan kaivoon. Eikö se olisi ollut vielä tyyli mun synttäripäivänä? Joo, että mä oon niinku nyt, kun sä äsken sanoit, että mä en oo kysellyt sulta mitään, niin mä oon kyllä myös tehnyt tällaisia konkreettisia yrityksiä sen eteen. Meillä alkaa olla tämmönen pattitilanne nyt meidän molempien synttäreiden suhteen. Niin, ehkä ei sitten vietä kummankaan synttäreitä, se on sitten ratkaisu. Istutaan tuossa sohvalla noin vastakkaisilla ja katsotaan toisiamme silmiin ja mökötetään. Mm. No ei, mutta oikeesti. Te voitte kommentoida nyt tuonne kommenttikenttään jotain kivoja ideoita, että mitä me voitaisiin tehdä, jos te katsotte tätä esimerkiksi YouTuben puolella. Joo, ideoita kaivataan, koska mä haluaisin tehdä jotain, mutta mä en kyllä tiedä, niin kuin, tiedätkö silleen, se on just niin hankalaa, tiedätkö silleen, että kun mä en tiedä silleen, että sit jos on tiedätkö jotkut semmoset juhlat vaan, että onko se sitten tiedätkö semmoinen, tiedätkö juhlat vaan, jos vaan on jotkut semmoset juhlat, niin tiedätkö silleen, että onko se mitä mä haluan mun 30-siltä, vai haluanko mä enemmän, että se on joku semmoinen kokemus, joku juttu. Että sitten, että jääkö juhlat sitten silleen tavallaan niin hyvin mieleen, mutta sitten toisaalta taas juhlat olisi niin kuin silleen kivat, että sitten siitä tulee paljon enemmän semmoinen synttärifiilis, koska mua pelottaa se. Mun mielestä meillä on koskaan oltu mun synttäreinä ehkä, vai ollaanko ulkomailla, en tiedä, en muista, mutta sun synttäreinähän mä olen vienyt sut niin on, Janne ulkomaille, niin sitten mä muistan, että sit sä olit silleen, että mulla ei yhtään synttärifiilis, tää on ihan kuin olisi vaan jossain reissussa, että tää on se niin kuinka hankala Valtteri on tehty. Mä oon oikeesti, mä myönnän sen, mä oon vaikea synttäreinä, mä oon. Ei oo yhtään synttärifiilis. Mä kaipaan extravagansaa ja huomiota mun niin. Synttäreinä. Mä tiedän sen. Sen takia mä oonkin stressaantunut. Tsemppiä vaan. Et nyt on niinku Lissabonin reissu, ei sytyttänyt, Madridin reissu, ei sytyttänyt. Ai niin, sekin oli sun synttäri. No mut se me mentiin sinne Lissaboniin, sä veit. Mut niin, mut se oli... Madridiin me mentiin ihan yhdessä. Niin, mutta me juhlittiin kuitenkin sun synttäreitä siellä. Mutta siinäkin, kato, se ei saa tuntua semmoiselta tavalliselta matkapäivältä. Siinä pitää olla jotain spessua siellä reissun päällä. Tää on sit vaan puoliksi vitsailua. Tää ei oo vitsailua ollenkaan. vaan puoliksi. Mä tiedän, siis mulla tulee synttärinä jotenkin semmoinen melankolia. Mulla on tietysti etenkin aikuisiellä tullut sellainen, että mulla tulee jotenkin vähän niinku semmoinen, että mä jotenkin kaipaisin semmoista tykitystä niin. Mun läheisiltä. Vinkki vitonen kaikille. Jos sä rakastat meidän pelijaksoja, niin sä saat kiittää mua. Ja jos sä taas vihaa, niin sit sä saat syyttää mua. Koska musta tuntuu, että kaikki meidän pelijaksot, se lakijakso, missä keksittiin lakeja, se oli mun keksimä jakso. Ja myös tää on semmonen, mitä mä oon todella, todella pitkään halunnut nauhoittaa, mutta sä et oo suostunut. Mut nyt... Ai mä en oo suostunut. Et, sä oot ollut silleen, kun mä oon ehdottanut tätä. Joten... No, nyt tällä hetkellä mulla on innostunut fiilis. Onko? Joo. Ja ehkä olette saattaneet huomata tämän pienen vinkin. Eli tänään me pelataan aliasta, mutta ei mitä tahansa aliasta, vaan olkkarialiasta. Eli meidän podcastin ihana tuottaja Sanna on meille molemmille lähettänyt listan sanoja, mitä me päässään selittämään. Kyllä, ja te olette itse asiassa, te olkkarilaiset olette saaneet myös keksiä niitä. Niin totta. Meidän tuottaja kyseli teiltä myös vähän apua tähän. Kyllä, joten... kyllä. Tämä on team effort, tämäkin jakso. Meillä on tosiaan meidän puhelimissa nytten tuottaja Sannan lähettämänä useampia sanoja, jotka nimenomaan on ominaisia Olohuone-podcastille. Tämä tulee etenkin ole hauska semmoisille, jotka on kuunnellut jo vähän niin kuin useamman jakson. Kyllä, ja koska... tuntee tätä olkkarin lorea. Mua niin kuin eniten tässä ehkä jännittää se, että
että mitä sanoja te meidän kuuntelijat olette niin kuin keksineet, tai mitä teillä on tullut mieleen niin kuin mun ja Valtterin puheista. Joo, tiedätkö, tämä on niin kuin semmoinen todellinen jatkumo niin kuin olkkaribingolle, koska olkkaribingohan se löytyy meidän Instagram-tililtä sieltä kohokohdista. Sieltä voi katsoa, niin kuin, että mitkä on ne jutut, jotka toistuu jaksosta toiseen. Ja tämä kulkee käsi kädessä sen kanssa. Mm. Ja kun meillä on tässä näitä sanoja, niin varmasti jotkut on sellaisia, jotka pystyisi niin kuin selittää silleen, tiedätkö, kertomalla synonyymin. Mm. Tai jotenkin tosi helposti silleen, Herra Jumala, me ollaan kaikki täällä olkkarilaisia, totta kai me tietenkin niin kuin ymmärretään, mistä on kyse. Pienestäkin vihjeestä tai ilmeestä. Mm-hmm. Mutta me sovittiin Jannen kanssa, että me yritetään selittää nämä vähän niin kuin hieman vaikeamman kautta. Ja nyt kaikki te olkkarilaiset, te voitte myös yrittää arvata tässä samalla. Ja jos te haluatte, niin te voitte myös kertoa tuonne kommentteihin, että miten teillä sujuu tämä pelaaminen sitten. Kuinka paljon te arvasitte niitä ja kuinka hyvin te tunsitte nyt tämän olkkarisanaston niin sanotusti. Okei, mä oon valmis, joten anna palaa. Tehdäänkö me silleen, että mä niinku selitän eikä koko mun listan? Joo, tehdään niin. Okei. Okay. Koska sit on helpompi vertailla, että kummalla meni paremmin. Tää ensimmäinen sana kuuluu sanapariin. Ja tää on sen sanaparin ensimmäinen sana. Tää tarkoittaa melkeinpä mitä vaan. Sä voit tietkö niinku vastata tän hyvään asiaan, tämän takia mä en oo Valtterin pari, jos me pelataan aliasta. Mä oon ihan sikahyvä aliaksessa. Mä oon hyvä selittämään ja mä oon myös hyvä arvaamaan. Mutta toki nyt kun mä joudun tekemään tän vähän tälle niinku vaikeamman kautta, niin tää voi olla haastavaa. Mut tietkö, että tän sanan sä voit sanoa sille, että jos joku kertoo sulle hyviä uutisia, niin sit sä voit sanoa tän sanan. Move. Ei. Tai sitten, jos joku sanoo jonkun, tai jos, sä, niinku, jos sulla on joku huono kokemus, tai sä saat vaikka joku huonon mailin, jonkun, tiedätkö, joku kampanjatarjous hylätään, niin sitten sä voit olla silleen... Voi vittu. Ei, mä sanoin, että on sanapari. No sehän oli. Se oli monen sanan pari. Voi vittu. Ei. Siinä meni kampanja. Eikö sä oikeasti yhtään keksi? Lilleri-lalleri. Mutta vaan toinen niistä sanoista. Lilleri. Kyllä. Oikeesti. Niin, lilleri. Miten se on sanapari? No, lillerin-lalleri. No, lilleri-lalleri, se on sanapari. Niin, joten mä sanoin, että tämä oli sanaparin ensimmäinen sana. Tämän takia tämä on nyt se esimerkki, että miksi mä en halua pelata Jannen kanssa. Mä luulin sitä, että sä selität niin kuin sanaparia ja nyt sä selität sitä ekaa sanaa. Mä sanoin, että sanaparin ensimmäinen sana. Pitäisikö mä ottaa tämän vuorotellen? Musta tuntuu, että tässä pysyy tietenkin niin kuin vähän enemmän silleen tahti ja jännitys yllä. Tämä sana ihmetyttää mua, koska mä en niinku tiedä, kummin meistä on edes käyttänyt tätä sanaa. Okei, okay, here we go. Koska mulle ei tule edes mieleen, että käytäisikö mukaan oikein sitä sanaa. No, yritä kuvailla sitä. Mutta tää on sellainen, mä en ole edes ihan varma, että mihin tää liittyy. Okei, okay, tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Mahtavaa. Tää on silleen, niin kun, kai tää tarkoittaa vähän niin kuin silleen hiuksia tai olemusta tai jotain tällaista tää sana. Hiuksia tai olemusta? Niin, tai tavallaan niin kuin silleen jotenkin kasvoja ja hiuksia. Ja... Eikä enemmän hiuksia. Ei tää kasvoja tarkoita. En mä tiedä, mikä siis sana tää on. Siis tää on sana, joka tarkoittaa hiuksia. Mä tarvin nyt vähän lisää köyttä. Okay. Tämä tarkoittaa hiuksia, olemusta. Mistä sä puhut? No tämän sanan loppu on, mikä rakennus tää on, missä me nyt ollaan? Kerrostalo. Tai mikä on niin kun, mikä oli toi loppu? Talo. Niin tää loppuu tohon, toi sana. Okei, mutta tarkoittaako tää taloa? Ei. Kuontalo. Joo! Kuontalo! Mitäkö, missäköhän me ollaan sanottu kuontalo? Toi todellakaan voi kuulla niin kun mun sanavarassa, koska mä en tyyliin niin kun tiedä, mitä se tarkoittaa. Mä voisin sanoa kyllä kuontalo. Ja kuontalo on kyllä vaikea sana. En kyllä keksisi millään englannin kielelle vastaavaa, että mitä se tarkoittaa. Kuontalo on vähän niin kuin silleen, aika hyvin sä yritit selittää, vähän niin kuin olemus. Niin. Tai teetkö semmoinen, että kuontalo on vähän niin kuin ulkonäköön liittyvä olemus. Niin ja on. Ehkä vähän sellainen, joko leikittelevä tai vähän ränsistynyt. Jep, mun mielestä on sellainen. Miten niin mä arvasin? Okei, okay, no joo, toi talo paljasti. Mä en niin. tiedä, onko tommonen vihje niin kuin sallittu, mutta niin kuin aliaksessa, mutta me ei oltaisi kyllä ikinä saatu tätä sanaa muuten. Sä olet sääntöpoliisi. En ole, mä nimenomaan aina rikon sääntöä, joten otetaan vaan seuraava. Tää sana, jos olkkarilla olisi pyhä kolminaisuus, niin tää olisi yksi osa sitä pyhää kolminaisuutta. Kauralatte. Oikein. Oikein. Vitsi, mä oon hyvä! Mutta eikö se olekin hyvin selitetty? Eikö se olekin vähän niinku silleen... Oli. Kauralatte. Kyllä. Se on vaan niinku, se virta meidän suvanista niin sanotusti. Niin, virtaa. Tällaista on kuppi täynnä. Kuppi täynnä. Meillä ei ollut varmaan... Siis 20 jaksoa täällä oikeasti kaurlattee. Täällä on vaan vettä. Tää on olkkaribudjetti. Tää on olkkaribudjetti, kyllä. Itse asiassa meidän toi kaurlattemasiina on tuhon oma tällä hetkellä. Koska mä rikoin sen. Janne rikkoi sen.
sä arvaat tän heti. Okei. Okay. Mitä voi tehdä vilttiin kääriytyneenä? Muhveloida. Jep. Ah, siis muhvelointi. Se on, muhveloida on mun mielestä yksi, mä olin sanomassa suomenkielisiä päivistä sanoista. Mä en osaa sanoa, että onko se vielä, tiedätkö, silleen niin kuin vakiintunut tähän niin kuin yleisesti suomalaisten sanastoon. Mutta mun mielestä niin kuin muhveloida, se on tosi söpö sana. Niin on. Se on vähän niin kuin mustikka tai vaapukka. Ja ei ole mitään niin kuin noin, tiedätkö, semmoista, silleen, joka kuvaisi sitä paremmin. Ei niin. Sille ei ole mun mielestä täysin semmoista synonyymiä. Ei olekaan. Siis se ei ole mitään lepäilyä, vaan se on silleen niin kuin... Lilleröinti on vähän niin kuin samantyylinen, niin. Mutta muhvelointi on vielä enemmän, tiedätkö, silleen, että siihen liittyy vähän niin kuin vilti tai sohva. Niin, ja silleen, että se on niin kuin semmoista, että sä oot oikein niin kuin mukavasti silleen niin kuin ja vähän niin kuin silleen niin kuin kreemeydyt siellä sängyssä. Kyllä, laki rakastaa muhvelointia. Mä olin just sanomassa, että laki on, niin kuin, laki on oikeastaan koko muhveloinnin inspiraatio. Mä veikkaan, että siitä se sana on, tiedätkö, niin kuin lähtenyt, että laki muhveloi. Aamuisin ja iltaisin laki tulee niinku sänkyyn ja sitten se tilee niinku, vähän niinku hieroo sen, sen niinku kuonoa ja sen tassui siihen tiedätkö, peittoon ja silleen, että se kiipee vähän niinku sinne niinku vaikka peittovuoren päälle ja sitten se laskee silleen vatsalteen siihen alas ja silleen oikein niinku venyhtelee ja piahtaroi. Ja menee tyynyjen väliin ja pyörii siellä näin. Ja sitten se niinku lepäilee siellä. Niin se on tietenkin semmoinen, se on muhvelointi. Meidän podcastissa on yksi aihe, jota me käsitellään eritteet melkein joka jaksossa, ja tämä on niin kuin yksi niistä, yksi osa sitä aihetta. Alapääpesu. Ei. Erite. Joo, siis toi... Paska. Eri sana sille. Kakka. Eri sana sille. Ripuli. Eri sana. Veriripuli. Mitä sä oot syönyt? Ei kun sanotaan veriripuli, niin mä kysyn, kun sulla tuli se mieleen, että mitä sä oot syönyt. Mä naurattan nyt, tää kuulostaa siltä. Vesiripuli. Et sä olisit syönyt tätä sanaa. Niin, kun mä just mietin, että mitä tässä selität? Ei, tää on, mutta tää on niinku synonyymi tolle. Ai mille? No mille, mitä sä äsken sanoit? Paska, kakka, niin, sille. Mut mikä on se niinku semmonen niinku virallinen, jos sä laittaisit Wikipediaan? Siellä ei lukis kakka. Mitä siellä, mikä Wikipedias lukis? Uloste. Joo, kyllä. Oikeesti. Kyllä. Kuka sanoo niinku paskaa ulosteeksi? Ei kukaan, mut se onkin tietenkin niinku semmonen virallinen sanonta. Mikä voisi olla muu esimerkki? Silleen... Mistäköhän toi johtuu silleen, että vaikka syljellä, niin ei sillä ole, se on vaan sylkeä. No koska ei se ole, niin, ei se ole samalla tavalla, tietkö, niinku semmoinen niin tabu kuin vaikka niinku uloste tai paska. Niin, niin sitten halutaan. Silleen. Niin. Mutta ne on ihan vielä niinku tavallaan iljettävimpiä sanoja kuin uloste. Että sehän niin. Ei ole mikään söpöily niinku silleen, että no, en halua sanoa uloste. Uloste on niin ruma, että sanon pieni kakkeli. Eihän kaikki puhu niinku vaikka miesten sukupuolielimistä niinku peniksenä. Tai silleen, että se on... silleen, että se on penis, tiedätkö? Niin. Että sillekin on monta. Niin tämä on vähän niin kuin sama. Tai sitten niin. Vaikka naisen emätin. Tai no, kenen tahansa voi olla emätin. Mutta tiedätkö silleen niin kuin pointtina? Silleen, että et sä aina välttämättä puhu emättimestä, ellei sä halua. Niin, et sä aina puhu emättimestä, ellei et sä halua. Se on valintoja. Tiedätkö, kun välillä tulee semmoisia hetkiä, että mitä mä oikein puhun? Niin. Niin nyt mulla tuli semmoinen. Oikeastaan tuossa äsken, kun mä puhuttiin tuosta ulosteesta, niin mulla tuli semmoinen realization. Että pitäisikö me ottaa se seuraava sana? Mä yritän miettiä, mitä mä selittäisin tän. Tää on mun pelko, mikä liittyy aktiviteettiin eräässä huoneessa. Tää kuulostaa nyt. Tää liittyy varmaan jotenkin vessaan. Joo, ei liity makuuhuoneeseen. Ja niin, sitä mä just olin sanomassa. Musta tuntuu, että siitä me ollaan puhuttu hirveästi podcastissa. Ei ollakaan. Mutta pelko. Mut siellä ei ole varmaan mitään pelkoja. Anna lisää, anna köyttä. Tää liittyy niin kun... Haiseva hengitys. Ei. Et sun pitää pestä sun hampaat. No mieti, mitä siellä huoneessa on. Ulostetta. No, tää liittyy ulosteeseen. No miksi sua pelottaa se? Ei tää liity niin kun ulostamiseen, mutta tää liittyy niin kun siellä huoneessa. Aa, sua pelottaa ne äänet. Kun tää liittyy niin kun puhdistamiseen. Ai persen pyyhkimiseen. Ei, kun siellä huoneessa olevan asian puhdistamiseen. Aa, vessanpöntön pesu. Ja kylppärinpesu, vessanpesu. Mut mikä on niinku pelolle semmonen ehkä niinku synonyymi? Kauhu. Viel, toi oli lähellä. Kauhu, pelko. En mä tiedä. Mä keksin sen sanan. Mikä se oli? Kamma. Kamma. No sama asia. Vessanpesukamma. Vessanpesukamma. Sulla on vessanpesukamma. Niin ja. Fobiaksikin voisi jopa melkein sanoa. Niin. Kun sä et ole tehnyt sitä niin pitkään aikaa. Voi olla, että se saattaa levitä myös olohuoneen, makuuhuoneen ja se edelleen. On levinnyt koko helvetin asuntoon. Mua naurattaa, tiedätkö se, että mitkäköhän näistä on just olkkarilaisten keksimiä. Niin. Tai sitten oli se tuottaja Sannankin keksimä, niin tiedätkö silleen, että nämä on ne sanat, mitä ihmisille tulee mieleen olkkarista. Niin. Miksi täällä ei ole selitä menestys,
rikkaus, raha. miksi nämä ei ole ne sanat, mitkä tulee mieleen? Inspiraatio. Älä, luovuus. Juu. Mukava, kiva, ihana. No, katsotaan tuleeko. Ehkä ne vielä tulee joku siellä loppupäässä. Ehkä tämä alkaa tietenkin silleen vähän vaisusti. Kyllä. Ja sitten menee sitä kohti. Tämä seuraava sana on semmoinen, että me ollaan rakennettu semmoinen kansanliike tämän asian ympärillä. Alapääpesu. Joo, close enough, alapesu. Mä oon kyllä niin kuin hyvä tässä. Sä koko ajan haluat niin kuin tuuttaa tätä alapesua. Niin mä tiesin, että se tulee. Sä mainitsit sen joka jaksossa, ja sen lisäksi sä kävit podcastissa vieraana, jossa yhdellä lauseella, kun sä mainostit, että mitä me käsitellään meidän niin podcastista, niin sä mainitsit alapesun. Se on niin kuin, se on se, mikä ensimmäisenä olkkarista tulee. Aika usein me siitä kyllä kieltämättä puhutaan. Et mä odotan sitä, että kun meillä tulee, kun kaikki tekee jotain omia tuotteita myyntiin. Niin, alapesusetti. Niin, se on se alapesusetti. Totta. Se olisi ihan niin kuin on brand, ellen sanoisi. Vaikka mä selittäisin tän, miten sä arvaat tän aivan heti. Okei. Okay. Tää liittyy jouluun. Joo. Ja tää on ruoka. Voi leipäkakku. Voi leipäkakku. Voi leipäkakku. Vitsi, kun sais nyt voi leipäkakkua. Mutta kesän juhlat tulossa, voi leipäkakku kuuluu myös sinne. Oh my god, sun synttärinne pitää olla voi leipäkakku. Mutta toisaalta taas, jos sä viet mut Pariisiin, niin ehkähän sielläkin saataan semmosia ihan niitä, etkö niinku etkö semmosia hienostuneita voi leipäkakkuja. Niin. Croissant, tuore juusto. Lahta. Mun toinen croissant. Mun tulee nälkä. Okei. Tää seuraava sana liittyy tapaukseen, josta tullaan vielä tulevaisuudessa kirjoittamaan sekä Suomen että Yhdysvaltojen historian kirjoissa. Okei. Mitä sellaista me oltais tehty? No mieti. Mä mainitsin noin kaksi valtiota. Eikö se kerro niinku tarpeeksi? Totta. Miten mä en heti tajunnut? Toi oli hyvin selitetty. Eikö se ollutkin? 2016 nykin matka. Kyllä. Siis se on niinku, se on tietysti semmoinen historiallinen niinku tapahtuma. Se on niin niinku, on. Sitä tullaan juhlimaan, että et niinku toukokuu tulee tulevaisuudessa olemaan siis tiedätkö, semmoinen olohuonepäivä, joka yhdistää Yhdysvallat sekä Suomen. Jos me joku reissu tehdään, niin me pitää tehdä 10V-juhlavuoden nykin matka. Ai niin kuin olohuone-podcastin? Niin. Meillä on vielä aika monta vuotta kuin 10-vuotisjuhlavuoteen. Siis ei ole olohuoneen. Vaan? Vaan 2016 nykin matkan. Uutta. Ei se ole kauan. Siihen on vaan kuule kaksi kesää. Niin. Oikeastaan niin kuin, siis anteeksi nyt kun mä katson tätä 14. toukokuuta, niin alkaa olla pretty much tasan tismalleen monta vuotta, 8 vuotta kun me oltiin siellä. Vai miten se menee? Se oltiin 2016, niin, menee 17, 18, 19, 20, tämä taas on meidän matikkaan. Se on 2006, se on juhlavuosi. Mä noudattelen, kun tämä on sama juttu, kun viime vuonna oli mun joulukalenterin 10V-juhlavuosi. Sitten mä oon niinku, tiedätkö, tyyli heräsin keskellä yötä. Mä olin vaan silleen, onks mä nyt laskenut oikein? Siis me laskettiin sen monta kertaa uudestaan. Niin, koska mä olin vaan silleen, että miten se menee silleen, että tavallaan, että mutta kun eihän sitä kato, kun nythän mä just laskin väärin. Se on 2017, niin. 18, 19, 20. KY, KAKA, KAKO, KANE, KAVI, KAKU. Ja ne saat sekaisin. Me mennään seuraavaan sanaan. Jos mä en pysty olemaan puhumatta alapääpesusta. Joo. Niin tää on asia, mistä sä et pysty metsästä olemaan. Metsästä ja keräilijät. Mä tiesin, mitä sä tarkoitat jo kolmannella sanalla tuossa lauseessa, mutta mun piti vaan miettiä mun päässä, että mikä se asia olikaan. Tai siis tietkö silleen, että mä muistin, mikä se termi oli, metsästä ja keräilijät. Metsästä ja keräilijät. Mutta me ollaan metsästä ja keräilijöitä. On... Ihmiset ei ymmärrä sitä, että me ei olla sovellettu tähän yhteiskuntaan, ja sen takia me ollaan masentuneita, ahdistuneita, me eletään kapitalismin vallassa. Meidät on tarkoitettu keräilemään metsään ja metsästämään pieniä aropupuja. Tarkoitan, mistä me ei ole koskaan puhuttu. No. Metsästä ja keräilijöiden alapääpesusta. No mä voin kyllä sanoa, että ne ei sitä alapäätään kyllä pesty. Ne huljutteli vaan lammikossa. Tuskin ees sitä. Tuskin kuule tunki niin kuin sormen päätä perseeseen ja otti Crustin pois. No ei varmaan. Varmaan jotain männynneulasia. Niin, ja varmaan käytti vaan vessapaperia, kun kävi paskalla. Ei metsästä ja keräilijöillä varmaan ollut vessapaperia. Se oli kuule puunkaarnaa vaan. Ne ei ees pessy persettä. Toisaalta ehkä silloin on jopa oltu hygienisempiä ja silloin on huljotettu
Toisaalta ei ole kyllä voitu mennä jokeen huljuttamaan, mutta musta tuntuu, että silloin on jopa saatettu tuolla mittarilla olla niin kuin, tiedätkö, puhtaampia kuin nykyään, koska nykyään, etenkin täällä meidän Trashy Suomessa, niin käytetään pelkkää nästivessapaperia. Meidän pitää palata ajassa takaisin metsästä ja keräili aikoihin. Niin pitää. Mä oon varma, että silloinkin osattiin nämä asiat paljon paremmin. Me ollaan... Sen takia me tiedätkö puhutaan. Tää on niin kuin historia kutsuu. Tää seuraava sana... on osa meidän jokaista päivää ollut jo vuosien ajan. Alapääpesu, eikö se tuli jo? Tämä sana on jotain, joka on samaa aikaa jotain aivan ihanaa, mutta samaan aikaan se voi olla jotain vähän vituttavaa. Samaan aikaan jotain ihanaa ja vituttavaa. Joo, samaan aikaan jotain niin kuin maailman ihaninta, että se voi olla maailman ihaninta, mutta samaan aikaan se voi vähän niin kuin kans vituttaa. Että se tavallaan niin kuin, se suhtautuminen tähän asiaan vaihtelee joka päivä 100 kertaa. Sä selitit tän nyt tosi mysteerisesti. Niin selitinkin. Tää voi olla ihanaa. Mä muuten sanoisin, että hirveän hankala. Tää asia oli... Anna lisää vihjeitä mulle. Tää asia oli just äsken läsnä, ja sit se katos. Mikä? Mulla on jäänyt jotain huomaamatta. Mitä tässä oli? Olkkarilaiset huomas. Itse asiassa se onkin edelleen läsnä. Onks tää Frans? Ei. Onks tää lakki? Mitä ne on? Koirat. Ja mikä rotu? Pomeranian. Kyllä, se oli se sana, mitä mä hain. Totta, toi on nyt tosi hyvä kuvaus. Pomeraniat voi olla samaan aikaan jotain maailman ihaninta, mutta myös vituttavinta. Ja se, niin kuin teetkö fiilis siitä, että onko ne maailman ihanin vai vituttavin, vaihtelee päivän mittaan. Ne ei vituttaisi niin paljon, jos ei tekisi töitä kotona. Totta, se on koska, täysin eri koska asia. Se on se aika, milloin ne yleensä niin kuin vituttaa. On se, että kun tekee töitä ja pitäisi keskittyä johonkin. Niin joku tulee raapia sun jalkaa kahdelta sun. Niin tulee raapia jalkaa tai sitten tulee niinku tepastelemaan silleen, että sä oot oikein kuvaamassa jotain ASMR-videota ja sitten tulee tepastelemaan siihen viereen. Tai tiedätkö, niinku vahtia haukahtelee ovella. Joo. Yrittää tehdä jotain voiceoveria, ja sit sulla on joku semmoinen lause vielä, missä on vaikka niin kun, tiedätkö, tosi paljon S-kirjaimia, millä mulla menee ainakin kielisolmuun, niin sitten kun mä oon yrittänyt sanoa sen 10 kertaa, sitten mä vihdoin sen se oikein, sit kuuluu. Sieltä taustalla, niin. Kyllä. Tai tuodaan tietysti koko lelukori yksi kerrallaan siihen sun jalkojen juureen. Ja sit katsotaan silmiin silleen, että... Että sä oot maailman paskin ihminen, kun sä nyt leikin mun kanssa. Vaikka niin. Me ollaan tietysti nautittu sitten yhteinen aamu, me nautitaan yhteinen ilta. Kyllä. Ja varmaan niin kuin oikeasti silleen väittäisin, että annetaan koirille huomiota enemmän kuin ehkä suurin osa siis... kerkeä antaa, koska meillä kuitenkin aamu silleen, että me pystytään venyttämään sitä, jos koirat haluaa huomiota. Ja samoin sitten niin kuin kesken työpäivän annetaan just huomiota sen huolimatta. Sen takia me ollaan tässä tilanteessa. Sen takia me ollaan tässä tilanteessa. Kyllä, mä aina yritän siis selittää. Mä yritän olla lakille, kun se tuo 50 lelua. Mä oon silleen, että ymmärrätkö, että mä voisin olla jossain toimistossa esimerkiksi vaikka 8 tuntia päivässä. Tämä on siunaus, että mä edes istun tässä sun vieressä nyt tietokoneella kirjoittamassa sähköposteja. Että sä oot niin kuin tottunut liian hyvään. Niin, koska te ootte aina saanut olla kotona niin, joku kanssa. Ne on tottunut liian hyvää. Pieniä vituttavia pikkusaatanoita. Tää on allergia. Eikö hupsmassa käytin sen sanan? Wow, mikä se sana oli sitten? En mä sano sitä ekaa sanaa. Mä nyt selitän tämän vaikka tämä meni vituiksi. Okei. Okay. Tää on allergia. Okei, wow. Mä yritin alkaa miettiä sitä, sille, miten mä selitän tämän hankalasti, ja sit mä tiedätkö, päädyin sanoa. Sitten sun aivot meni tilttiin. Joo, ja sit mä just päädyin sanoa sen sanan. Tää on vähän niinku, tää on oikeesti sama tilanne, kun joskus me puhuttiin, että mä sanoin, tai puhuttiin niinku lahjoista, minkä mä olin ostanut sulle. Totta. Niin kun sä mietit sitä, että minkälaisen sä ostat mulle, ja mä sanoin, että mä oon ostanut sulle lahjan, ja sit se oli silleen, että kerro ees, niin kun, että minkä hintainen niin se lahja oli. Joo. Ja sit mä olin silleen, että en mä kerro sulle paljon se kello maksa. Ja sen jälkeen mä olin silleen, että vau. Olenko mä vitun idiootti? Olen. Ja mä yritin vielä korjata sitä jotenkin silleen, niin paljon toi kello on. Mutta se oli säällittävä yritys. Se oli säällittävä yritys, se ei sellaiseksi. Mutta tämä on nyt allergia, jonka oireena on veriripuli. Jonka oireena? Onko se sitten joku maitoallergia, vehnäallergia, ei. Gluteeniallergia? Tämä on sulla. Tää allergia. Mulla. Ja sit tulee veriripuli. Joo. Stressiallergia. Sit mun tulee oikeesti veriripuli. Niin tulee. Mutta tää on varmaan jotain yhtä
pahasti allergisoivaa. Avokaadoripuli. Joo. Avokadoallergia. Mutta ei mulla enää ole avokadoallergiaa. Se on mun vanha era. Mulla on new era. Mm. Se olikin vain yliherkkyys. Mä olin syönyt sitä liikaa, koska me laitettiin jotain omenamehua, sitten joku varmaan 1-2 avokadoa ja mansikoita ja tehtiin sitten sellaista paksua mehua. Silleen, että ei ihme, että tuli. Se oli vain sun nopea ruoansulatus. Kyllä. Okei, tämä on aika helppo. Mutta tämä on jokin, johon olohuoneessa voi ottaa osaa. Pretty much joka ikinen jakso. Keskustelu. Ja etenkin niin kuin olkkarilaiset voi ottaa osaa. Voi ottaa osaa. Mm. Riitely. Ei vaan tämä, että niin kuin, tämä liittyy... Ai niin, mutta ei olkkarilaiset pääse ottaa siihen osaa, kun on ne pois leikatut jutut. Totta. Siis... Pääse ottaa osaa. Naurun remakka. Ei. Eikö? Tuo oli hyvä, eikö se ollutkin? Onko? Raikuu nauru. Raikuu nauru, totta. Niin, niin mä ajattelin, että tämä olisi ollut niin kuin hyvä. Ei, vaan tämä niin kuin liittyy siihen, että jaksosta toiseen tietyt teemat nousevat esille. Vitutus. No, mä en tiedä, onko tämä osa tätä, mutta siis... Toistuva teema. Tämä on vähän niin kuin peli. Miten sä nyt tajut tätä? Peli? Mitä peliä me pelataan aina? Tämä on peli, johon olkkarilaiset, jotka kuuntelee olohuonetta, voivat ottaa osaa joka jakso. Joka jaksossa? Jos he haluavat, ei ole pakko. No miten ne voi ottaa osaa? Kotona. Menee meidän IG-storin kohokohtiin. Olkkaribingo. Niin, bingo. Aa, mä aloin miettiä silleen, että ottaa osaa, että ne voisivat niinku kotona ottaa osaa. Mä aloin miettiä silleen, että niin, no ehkä ne voi tehdä alapääpesua samalla, kun ne kuuntelee ohjeita. Ne on kuulokkeet korvissa. Kuuntelee silleen, että sormia pitää pistää ton verran, sinne on siellä kylppärissä silleen. Siis selitikö mä tästä sen? Ja sitten... Siis mä muistan, että selitikö mä sen jossain jaksossa, mulla on semmoinen, että mä selitin, että tää suosittu ravintola, no etenkin ravintola TikTokka ja tekee paljon muutakin sisältöä, Ella Aurora, niin hän laittaa mulle viestiä IG:stä. Hänellä on myös siis IG, Ella Aurora molemmissa. Hän laittoi mulle viestiä, että hän oli kuunnellut meidän jotain jaksoa, missä me tiedätkö silleen todella yksityiskohtaisesti selitetään tää niinku alapesu ja hygienistä huolehtiminen. Hän oli kuunnellut tää jaksoa, kun hän oli saunassa. Ja sitten hän sanoi, että hän oli semmoisella pakokauhulla jynssänyt itseään siellä saunan lauteella, tai no suihkussa varmaan, ettei mitään rajaa. Niin, se on kyllä ihan totta, niin kuin, että toi, minkä sä mainitsit, niin silleen olkkarilaiset voi myös niin kuin, ottaa siihen osaan samalla, kun ne kuuntelee tätä, mutta bingo oli nimenomaan niin. Se, mitä mä yritin tässä niin kuin, hakea. Okay. Ja mä haluan nyt sanoa sen, sitten, että jos älä enää ikinä sano sanaa alapesu. Sitten kun me juhlitaan, Olkkari 10V tulee spesiaalijakso, mikä on semmoinen, tiedätkö, silleen, missä mä selitän silleen, niin kun, että se voi olla vähän semmoinen ASMR-vaikutteinen silleen, että okei, nyt sä menet kylpyhuoneeseen, sä riisit sun pikkuhousut, seuraava, nyt hiljaa, ja oikeasti seuraava aihe. Avat kämmenen. Janne, oikeasti, mä sammutan tän nauhuri, jos se nyt lopetaan. Otat sormen esiin. Janne. Ja surr. Tämä on huonekalu. Meillä ei ole tätä huonekalua. No ja tuoli. Meillä ei ole tätä huonekalua. Miksi niin. Me ollaan puhuttu huonekaluista jossain? Me tiedetään, että ainakin yhdellä vaikuttajalla on tämä huonekalu. Yhdellä? Joo, ainakin yhdellä. Varmaan useimmillakin. Paskajakkara. Kenelle vaikuttajalla? Aino Rossinin paskajakkara. Niin. Mun mielestä olisiko se jopa ollut, oliko se jossain meidän videolla vai olisiko se ollut... Olkkarin ekois jaksoissa, kun Aino oli vieraana, niin oiskohan Aino siinä kertonut puhunut paskajakkarasta? En mä tiedä, mutta se on jossain tullut esille, ja sitten mekin hommattiin se, ja meillä oli tosi pitkään niin. Paskajakkara, kun sitä muuten yhteydessä myytiin se osana semmoista settiä. Niin. Ja nyt se jatkaa elämää jossain muualla päätä Suomea. Mm. Mutta siis se on oikein hyvä keksintö. Se on hyvä keksintö. Se auttaa suolen toimintaan. Mutta Aino, mä ehkä kuulin siitä ekaa kerran. Mä muistan, että me kuvattiin, olisikohan me kuvattiin jotain mun videota, ja sitten tää tuli puheeksi. Todellinen influencerin teko. Niin on. Koska hyvät vinkit kiertoon. Jos sulla on ruoansulatuksen kanssa, tai ei oikeastaan sen ruoansulatuksen kanssa, vaan niin kuin sen ulos ponnistamisen kanssa ongelmia. Mm. Paskajakkara. Ja mä sanon myös sen, mä haluan mainita nyt taas tästä, että ihmiskunta on siis kuitukriisissä. Mm. Että ihminen ei saa tarpeeksi kuitua. Mm. Niin laske vähän sun päivittäinen kuitu. Että kuinka paljon sä saat sitä ja varmistat sitä tarpeeksi kuitua. Koska mä rupaan, että se tulee kans auttaa siihen, että paskajakkaroita ei tarvita, kun sä vedät kuitua oikein kunnolla. Tästä tuli mieleen, että yksi mun tuttu
juttu. Mm-hmm. Silloin kun se, olisiko se ollut sille, että se opiskeli lähihoitajaksi. Juu. Ja sitten se oli harjoittelussa vanhainkodissa. Joo. Niin sitten kun vanhuksillahan saattaa usein olla just ummetusta. Kyllä. Että ei vähän paska lentää. Niin. Niin hän kertoi, että niiden pitää ottaa siis sormi, kun siis hanska, käteen. Ja sitten tunkee sormi sinne perseeseen. Ja sitten pyöritellä näin muutaman kerran, niin sitten sieltä vaan tulee kaikki näin ulos. Toi on ihan hirveätä. Toi on ihan hirveätä. Toi on kauheata, mutta tää on myös semmonen, että jos sulla oikeesti on ongelmia, mihin ei edes paskajakkara auta. Toi voi toimia. Vaihtoehtona on sitten aina tunkessa sormi perseeseen. Oliko toi nyt tarpeellinen tähän loppuun vielä? Mun mielestä tää oli tosi tärkeä. Okei, nyt mulla on semmonen olo, että me pistetään nyt sinetti. Musta tuntuu myös silleen, niin kuin, että tässä jaksossa me ollaan nyt silleen mainittu uloste niin monta kertaa, että ehkä me voidaan ensi jaksossa olla, yrittää ainakin olla, että me ei määritä kertaakaan please, mitään eritettä. Please. Ei mitään, please. Se on meidän haaste. Ensi jaksossa ei saa määritä yhtäkään eritettä. Ei enää 10 jaksoa. Sitten me ollaan vaan näin. 40 minuuttia näin. Me ei puhuta mistään, mä ollaan vaan silleen. Tuli meille yksi juttu, ei kun en mä voi sitäkään selittää. Hei, tänään muuten. Mä en nyt ole ihan varma, että oliko tää Olkkari alias semmonen olohuoneyhteisöä yhdistävä tekijä vai oliko tää enemmän semmonen traumaattinen kokemus. Mä ite mietin sitä, että tää voisi olla sellainen, mistä voisi tehdä semmosen koko perheen pelin. Joo. Voitais myydä semmoista niin kuin, että tekisiköhän alias meidän kanssa, tietkö semmosen. Hei, olohuone niin kuin... X alias. Niin. Totta. Joo, mä uskon, että ne lähtis. Meillä on kuule niin hyvä liuta tässä sanoja. No ei, mutta oikeesti, jos tää ei ollut too much, ja tää oli teidän mielestä hauskaa, niin mä paljastan, että meillä on vielä samanmoinen määrä sanoja selitettävänä. Eli jos me nyt halutaan true olkkarilaisille numero 2 jakso näitä olohuonesanoja. Me odottaa numero 2. Janne, oikeesti. I see myself out. Mä en näin pysty tähän. Sitten tulee vielä överimpi. Niin, sit tulee vielä överimpi niin sanotusti. Niin, voimme tehdä sen. Kertokaa, mitä ajatuksia olohuone alias herätti teissä. Ja mä haluan kuulla, että kumpi teidän mielestä pärjästäisi paremmin. Mun mielestä me oltiin aika tasaväkisiä. Mun mielestä sä osasit selittää ehkä silleen niinku hankalammin. Koska musta tuntuu, että mä selitin, sä arvasit heti. Niin kuin sä kirjallisesti sanoit sen sanan vaan suoraan niin päin pläsiin. No se ehkä edesauttoi tätä niin kuin sun pärjäämistä tässä. Ei, mutta mä oon oikeasti aika hyvä aliaksessa, joten it is what it is. Kiitos ihan super paljon, että kuuntelitte. Muistakaa tilata olohuone by Janne ja Valtteri -kanava, jos te olette vielä tilannut, jos te esimerkiksi vaan katsotte siitä suosituksista joka kerta, niin klikkaappa sitä tilaa-nappulaa. Ja samoin, jos sä kuuntelet esimerkiksi Spotifyssa tai Apple Podcasteissa, niin muista seurata ja anna meille 5 tähteä. Siitä on meille iso, iso apu. Ja se on semmoinen tietenkin niin kuin pieni ja helppo tapa kiittää siitä, että tulipas taas kuunneltua oikeaa laatuviihdettä. Ja itse asiassa me ollaan saatu viestiä, että toivotaan, että me tehtäisiin taas maksumuurin taakse jaksoja. Ja tällä hetkellä meillä ei ole sellaisia suunnitelmia, koska aika ei tällä hetkellä riitä sellaiseen, mutta meidän vanhat 4 jaksoa, mitkä me tehtiin, oliko se viime kesänä? Mun mielestä se oli jo viime vuonna me tehtiin. Niin sieltä löytyy meidän YouTube-kanavalta 4 jaksoa, mitkä on maksumuurin takana. Kyllä, jos kaipaa lisää kuunneltavaa. Niin, ja ei ole vielä niitä kuunnellut, niin sieltä voi käydä kuuntelemassa. Niin. Uskon, että muistaakseni ne aiheet oli kyllä ihan semmoisia, että ne on edelleen. Mun mielestä joo, me valittiin, me tehtiin semmoisia jaksoja, jotka vähän niin kuin ei ole niin aikasidonnaisia. Mm. Eli se on siis osa meidän kanavajäsenyyttä, Olkkari Gang Plus. Mun mielestä meidän niin kuin YouTube-kanavalta pitäisi pystyä liittymään, mutta se ei ehkä kaikilla puhelimilla näy, niin se pitäisi myös löytyä meidän kuvauksesta, näiden jaksojen kuvauksesta, se Olkkari Gang Plussaan liittyminen. Siihen voi liittyä esimerkiksi vaan kuukaudeksi ja sitten irtisano sen, saada kuunneltua ne 4 jaksoa. Se on easy breezy. Me kuullaan ensi viikolla. Se on moi moi! Moi moi!